No niin, me istutaan täällä helsinkiläisessä kahvilassa tungettuna pieneen koppiin. Mulla on täällä Satin Sirkus-niminen bändi haastateltavana. Ketä te olette ja ketä meillä täällä on, takaa vaikka nimi ja soitin. Moi, mä oon Grippe ja mä soitan kitaraa ja laulan. Mä oon Paul, mä soitan bassoa. Aksel, soitan saksofonia ja kippareita. Olli, mä soitan rumpuja. Okei, ja mä olen Larry Neal ja mä haastattelen teitä. Milloin bändi on perustettu ja mistä tää idea lähti? No, 2010 keväällä me oltiin niinku kaveriporukka ja sitten me mietittiin, että ei vitsi, että tässä maailmassa ei ole vaan niinku sellaista musaa, mitä me halutaan kuunnella, sellaista iloista popmusaa. Ja sitten tykättiin sellaisesta musasta ihan sikana ja oltiin jo vähän tehty sellaisia biisejä ja sitten ruvettiin vaan tekemään ja heti rupesi tulemaan niinku yleisöltä hyvää feedbackia, että hei, tää on hyvä juttu ja tästä dikkaa kaikkia. Siitä eteenpäin on tehty ja ollut ihan sikakivaa ja koko ajan vaan enenevissä määrin. Mitä olitte niinku kavereita sitä ennen ja kaikki oli tämmönen yhtenä näytös, vai oliks vain yksille, että hei, nyt mä haluun bändiä. Ja kaikki olisit saman tien messissä vai lähtikö se sitten jotenkin, piti vähän suostutella vai miten? Kyllä me oltiin kavereita ennen ja tunnettiin niinku eri porukoista ja sitten päätettiin yhdessä, että tällaista halutaan tehdä. Kaikki oli kyllä messissä ihan suoraan. Se oli pitänyt kaikissa se idea. Siitä se sitten lähti. Mistä tämä nimi tulee, Satiinisirkus? No, se on jotenkin vähän eroottinen. Se lähti itse asiassa. Meillä oli tuommoiset siis tyynysota. Aina joskus treenin jälkeen, mitä ne sitten kutsuttiin Satiinisirkukseksi. Ja sit kun mä mietin, mikä sitten bändin nimi olisi olla, sit se vaan popahti mieleen, että sehän sopii ihan täydellisesti. Niin. Se kuvastaa jotenkin aika paljon meidän musaa tai on tullut tosi paljon hyvää feedbackia just silleen, että se kuulostaa just siltä, kun meidän muutenkin kuulostaa. Niin sitten se näyttää silleen estetisesti tosi kauniilta. Eli vähän tavallaan vähän vastasitkin, eli millainen on Satiinisirkus? Satiinisirkus on iloinen, lempeä, pehmeä, hohtava. Värikäs, positiivinen, energinen. Iloinen. Niin. Sanoit. Siinä on aika paljon hienoja positiivisia sanoja. Eli just tosiaan teillä on aika positiivinen meno ja just, että mistä se tulee. Eli mistä te ammennatte sinne? Miettikö kuitenkin luulisit, kun Suomessa ollaan syksyllä, lehdet kaikki kuolee tuolta ympäriltä ja on pimeältä kokea, niin miten se niinku pysyy? No, mun mielestä ehdottomasti lähtee jokaisesta itsestään se iloisuus. Että helppohan täällä olla iloinen. Kukaan ei enää nälkää, kaikilla on kivaa, stadissa on kiva olla. Eihän tässä niinku turhaan täällä masistele, että se suorastaan niinku pitää keksimällä keksiä, että mistä nyt tässä keksisi jotain surkuttelua. Että totta kai kaikki on hienoa, mitä me tehdään ja kaikilla meillä faneilla on kivaa. Ja ei tää vaikeeta olla iloinen. Ei. Helpostihan tää tulee. Ja paljon myös mun mielestä kaveri silleen, niin kuin heitin tässä bändissä, että tosi paljon autetaan toisiamme. Tämmösiä pitäisi kuulla enemmänkin suomalaisten suusta. Pakko kysyä, ootteko te ikinä soittanut kukaan teistä taholla niin synkkää suomi, mutta musiikkia, metallia tai... Itse asiassa se on tosi hauskaa. Siis mulla ei ole ikinä ollut sitä heavy niinku kautta mun elämässä. Ei meistä kellään ole. Ei. Ei. No perhana. Niin. Kai se on sit hyväksyttävä. Haluaisitteko sit olla suomalaisen positiivisen popin lähettiläitä? Ehdottomasti ja mun mielestä me ollaan jo nyt. Et sillai... Niin. Eihän tässä ole hirveän paljon muita tämmösiä bändejä. Ja nimenomaan sille, että voitais... Nyt kun on niin globalisoitunut tää koko maailma muutenkin, niin silleen, että ei se välttämättä ole se suomalaisuus, vaan se koko niinku... Että voidaan vaan... Niin ylipäätään niin positiivinen pomis lähettiläitä. Todellakin. Hienoa. Teiltä tuli nyt tää uusi video Peach Party, eli päärnäbileet. Miltä persikka. Persikka, anteeksi. Miltä se nyt sitten tuntuu? Ihan tosi tosi hyvä. Se lähti tosi niin hyvin käyntiin, että me pistettiin aika hyvä tommonen hype käyntiin. Ja sit se on saanut niin paljon katsojia nyt jo ja tosi paljon sharannut sitä. Silleen. No minkälainen siellä on sitten vastaanotto ollut? Se on ollut enimmäkseen vaan positiivista, että jengi on ollut silleen, että vau, wow, että miten hienoja. Ja siis tosi yllättyneitä, että miten tämmös voi olla niin Suomessa ja miten mä en oo kuullut tästä ennen. Niin, sitä on kehottu niinku iloiseksi, värikkääksi ja epäsuomalaiseksi siinä mielessä, että niinku sekin on iloinen ja
niinku viestittää. Pakko sanoa, että hän se on hyvin epäsuomalaista, että saat niinku ylipäätään positiivisia kommentteja, kun suomalainen yleensä julkaisee jotain, niin se siellä murskataan niinku automaattisesti. Eli tämä kuulostaa tosi, tosi kyllä hyvältä. Mutta minkälaiset on sitten täydelliset persikkabileet? En mä tiedä, kavereiden luona. Paljon hedelmiä. Hyvä meininki. Hyvä aurinkopaiska. Ja saatiin siellä kun musiikki. Niin. Okei. Millaisia tulevaisuuden suunnitelmia teillä on? Maailman valloitus. Niinku ilosuuden tänne tämmönen. Niin mesenaatti. Eli ihan Amerikkaan asti. Joo. Sinne asti. Joka puolella maailmalla. Japaniin ja kuuhun. Vaikka kuuhun. Vaikka kuuhun. Tai Marsiin. Marsiin. Asutusta sinne. No se on ihan hyvä. Sieltähän tuli nyt jo kuvia, kyllähän se näytti niin, asuttavalta niin, seudulta. mä luin teidän blogista, että joku löysi 5 neliapilaa. Oliko se? Löysi Espoosta. Onks tuonut nyt paljon onnea? On se tuonut. On meidän viime päivät ollut ihan huimia. Me ollaan käyty niinku ympäri Suomea nyt ajatuja keikoilla. Ja meillä menee nyt tosi kovaa. Just se video tuli just siinä samaan aikaan. Ja tuli tosi se oli ehkä Pitää tehdä apilobiisi. Eli kaikille bändeille menkää etsimään metsään apiloita. Kyllä. Eli missä teitä nyt voi nähdä sitten tulevaisuudessa? Korjaamolla Helsingissä 5.9. Joo. Ja sitten varmaan syksyllä tulee muutakin. Ne tulee meidän nettisivuille www.satinsirkus.com. Sinne tulee kaikki tulevat keikat aina. Joo. Ja välillä Karulla soittamassa. Joo. Niin tosiaan pojillahan oli äsken tossa Espan kulmalla keikka ja siinä oli aikamoinen fanilauma pikkutyttöjä. Teillä on aika vankka tuo poja, näytti kyllä tosi hyvä, että kuka tahansa sälli saakka tuommoista tuohon eteen. Sen jälkeen sitten oli tota aikamoinen nimikirjoitus ja halirumba siinä menossa. Ei ole pelkkiä pikkutyttöjä. Yksi tuli sanoa mulle, että hei, mun äiti tykkää susta tosi paljon. Sä tykkää myös bändistä, mutta Paolo on niin ihana. Joo. Sille terkkuja. Ja se on ollut tosi mukavaa, just kun on huomannut turisteista, on saanut niin paljon hyvää niin palautetta. Että ne jotenkin on tosi avoimia sille lauja. Ja aika paljon tuossa olikin niin englanninkielisiä turisteja, että vau, mikä tää bändi on. Ja siitä se maailmanvaltuus lähtee. Okei, otetaan teiltä vielä viimeiset terveiset lukijoille ja kuuntelijoille. Joo, eli me ollaan siis Satin Circus. Käykää katsoa meidän Facebookia, facebook.com/Satin Circus. Siellä tapahtuu koko ajan paljon. Me laitetaan sinne paljon kuvia, päivityksiä, kaikki storyja, videoita, mitä me tehdään. Siellä pystyy seuraamaan. Ja sitten YouTubessa käykää katsoa meidän uusi video. Ja Matti uusi video. Sitten on myös Twitter, missä on koko ajan tulee tweetauksia, ja Instagram @SatinCircus molemmat. Että siellä on koko ajan tapahtuu. Blogi tulee kerran viikossa joka maanantai. Ja siis pitäkää hauskaa. Niin, että pitää hauskaa. Niin. Eli yhtykää Satiinisirkukseen. Joo. Niin. Hienoa, kiitos teille ja oikein onnea maailman valloitukseen. Kiitos. Kiitos.